Kyllä heittämään puhalimpia. Voi, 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 voi! Perkele! En minä pello! Enne ikinä! On saatana tämä tuo talavi kyllä niin pillun karvasta, että voi vittu. Voi hyvä perse, voi hyvä perse, voi hyvä perse, voi hyvä perse. En lähde minä kuule, en minä, en hyvä ihminen lähde pian. Perke. Tässä on pieni tuo puhalin, joko se on se? Saatana, niin on tikapuukuja sinä jos persette. Voihan vittu näin kanssa. Vitsin persekarvat näin kanssa. Et varmasti jos luulis, äkkipoika luulis, että voin panna pian. En minä kun. Eihän se ota tuo puhalin. Tässä ohtaa lamput olla ja ei se nyt sen nyt luulis olevan jäätyn. Voi perkele. Voi, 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 vittujen! Vittujen kevät näihin vehkeen kanssa, kun ei perkele. On mikä tahansa saatananne. On vittuilu vaan perke. Sinä on muuta vittuilu perke. Suoppas pielle. En minä lähde. Eihän helvettinen. Voi, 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 vittu! Perkele, vitu, vittu, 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 vittu. Voi hyvä perhe. Loppupas se. No onpas nyt. Voi vittu nähen kans. Se loppu sen kanssa. En pello minä. Ei kun purkamaan ja kassoamaan kuule. Sitten pienet vahollisuudet saatana. Ei kun ruppahan purkamaan kuule. Ei se pello. Voi vitu vitu vittu. Perkeleen näihin roppeloihin kanssa saatana. Ei se auta tuukaan. Ei se kun en vietoksen tekstit on minä en lähde muuten piele mistä ei muuten sille lähe. Oikeinhan se tietää, että kun ole vittulle tuo. Voi perkele. No voi hyvää vittuna henkä se saa. Se on varma. Mä arvelen, että nyt minä helposti. Ei kuule hyvää mies saatana. Ei kun vituukusta perki. Vituukusta vaan kunnolla vaan, niin kyllä sinä kuule uskot, mitenkä pitää olla perki. Rotteloihin kanssa paskan kanssa saat. Tuota vaan helvetin paskoa kuas työntää perki. Nyt kuolet. Taitaa olla tälle alakerttää lämpimään tämä paska. Perkele paljon on käytetty tätäkään vittuvan. En pello, en perkele pello. Uskon nyt. Tävi alakertaa lämpimässä, se ei lähde nyt pian. Nyt teks semmosen peli, että en lähde.
Voi pillun karvat. Voihan romu kasa perkele. On saatana mikä paska saatana. Kävä kusella ja kahto. Saatanan paskalajista ei nyt auki yksi ruumi. En auki varmasti! Saatana! Voi vittuna he rommuun kanssa saatana. Paska rommu. No se yksi ruuvi, muut auki, yksi ei auki mitenkään. Ja niinhän se on, eihän nyt perkele vielä erehtys aukiimman, niin johan nyt olisi jo ihan ihme. Siinä taitaisi aika lähellä. Kokeillaanpas. Mikä persisilmä? Se pitäisi olla jo 25 metrin tuo jatkuvaa. No nyt auki, johan mitenkä nyt näin? Tarvinnakka jatko, ei nyt oikein. Roikkiin tämä asia, kun ei jatko. Mikä perkele tälle nyt tuli? Talvilaamu öljystä kaikki on, ei pitäis missä olla mitään. Kyllä se vaan hätäntu. Se tämä jumi. Mikä pillu se on jumi? Saatana! Ja tuo, kun se on jumissa tämä. Nytkö se elää? Pillu. Perkele. Joo, nyt. Vittu, se oli tuo jumissa vua. Nos perkele. No helvetti. No, kokkelepa nyt uudestaan. No johan nyt on perse, kun kaiken se näyttää, saatana. Vaan tuo jumissa tuo keli. Pannahan nyt takaisin. Minä tuota katon, kun se pitäisi tuon puhaltimen aina lähteä pian. Persiliimään sitten. Ne ei mene noin mutterit. Siinäpä tää on. Loppupa homma. No johan nyt on perkele. Keksii aina jotakin. Minäpäs keksin tämmösen. Pis vähän sen seisataan. Nyt on oikee meininki. Katsotaanpas nyt. Se oli nahnikassa oli tuo puha. Se on ilmeisesti tuo puhalin, tuo moottori. Onkohan siinä tuo polttoöljypumppu? Talvilaavun öljy siinä on. No, katsotaan. Pannaanpas nyt uudelleen. Seinä. Ei iso vika, mutta ei vaan toimi. Tän nyt on tuossa lämmitte tuossa. Vähän aina. Ikikäkki. Perkele. Jonnen verran sai lumia puoteltua tuolta. Sais tuon oven kiinni, niin se vielä enempi tuli sieltä lunta. Mutta ei sillä paljon näkyy päivän läpi tuosta.
tuohon harjalle, mutta näkki tullut, kun se plussan puolelle mennä, niin viimeiset tullut. Se pitää katsoa nyt lauantaa. Niin on lauantakkihan se huomenna on. Niin. Niin kävis tuon vuorin pannoon tulille ja työntelöin niitä lumia tuolta seinustolta pois. Aukas on nuo seinustot. Perkele. Joo, ei se tuolla. Se on harjalle jäpy vähän. Me tullaan sieltä alas. Tuon takia kyllä romaa sentään. Siellä on paljon enemmänkin ollut. Nyt on kun pikkusen tulla harja. Sinä sen ihme. Taas auto. On sinne iso penkka. Pitää tuon vuoden. Isäkin käy linkkoon.